kaksi silmää, ja kun ne vain avaan, erotan tarkkaan valosta varjon, yön avaruuden ja tähtisen taivaan, ja ihmispaljoudesta hahmon rakkaan. Miten voi kyllin kiittää? Kävitkö vanhempiasi haudalla? Kävin tässä samalla. Miltä siellä näytti? No, siellä oli vähän äitienpäiväruusu saanut liikaa aurinkoa. Aha, no se on ihan positiivista, kun on ollut niin kylmää. Ootko sä hankkinut jo aamukamman? Ei mulla harvoin muutakaan kampaa aamukammasta puhumattakaan. En ole hankkinut aamukampaa. Niin, että sä oot kuitenkin nyt aika pian jäämässä eläkkeelle. Tämmöisenä erikoisena keväänä vielä. Miltä se tuntuu? Ihan innostavalta. Oikeastaan mä olen itse asiassa jäämässä ensin opintovapaalle ja siitä suoraan eläkkeelle, mutta... Niin, sä oot ollut rehtorina. Tässä. Kuinka pitkään sä olitkaan? No vähän yli neljännesvuosisadan on nyt tehnyt sitä hommaa. Sulla on nyt sitten viimeinen kevätjuhla sun työuralla, niin miten tänä keväänä kevätjuhla järjestetään? No niin kuin monet muutkin asiat, niin etänä ja virtuaalisesti. Se on varmaan vähän erilaisempi juhla, mitä olit ehkä kuvitellut sun viimeiseksi kevätjuhlaksi. Kyllä vaan, mutta oikeastaan niin kuin samoja elementtejä siinä on tarkoitus kuitenkin sitten käyttää, että suvivirrellä aloitetaan ja ylioppilasjuhla päätetään sitten Gaudeamus Digituriin. No niin. Perinteet kunniaan. Joo. No mitä suunnitelmia sulla on niinku eläkepäiville? No mä tosiaan aion nyt ensiksi vähän opiskella. Mitä sä opiskelet? Onko se salaisuus? Opiskella varmaan jotakin
kirjoittamiseen ja jotakin viestintään liittyvää. Oletko sä omalla kohdallasi niin kuin miettinyt, että onko tämä koronakevät itsessään muuttanut jotakin sun arvoja tai asenteita tai jotain ihan muuta? Mä olisin voinut tehdä työtäni etänä, mutta olen itse asiassa tehnyt sitä ihan lähityönä, koska meillä on siellä ollut 1 000 neliötä per henki käytettävissä tilaa, ettei siellä ahdasta ole ollut, kun sieltä puuttuu ne 600 opiskelijaa. Niin. Mutta se, mitä mä toivon, että olisi ehkä muuttunut, niin olisi sitten myöskin jotenkin se, että me olisi ikään kuin havahduttu siihen meidän suhteettomuuden tajuun. Että jos me oltaisiin nyt kykenevämpiä paremmin asettelemaan asioita jotenkin niin kuin oikeaan mittakaavaan ja katselee niitä vähän erilaisesta näkökulmasta ja näkee niin kuin niitä mittausperspektiiviä vähän eri tavalla kuin mitä tähän saakka on nähty. Jotenkin mä kuulen, niin kuin, että ihmiset osais olla nöyrempiä. Onko joo, se on ihan varmasti niin kuin yksi keskeinen sana. Että mitä ajattelen. Mä oon hirmu paljon ajatellut, se ei nyt liitty tähän nöyryyteen, mutta oon tosi paljon ajatellut hengittämistä. Se on jännä, että nyt kun joutuu johonkin tilanteeseen, missä on vaikka tosi paljon ihmisiä, joutuu ohittaa jonkun ihmismaassa puikkelehtiä vaikka jonkun ryhmän läpi, niin sitä vähän niin kuin automaattisesti pidättää hengitystään. Mä jotenkin ajattelen sitä myöskin symbolisesti, että on hirmuisen tärkeä se, että mitä me niin kuin hengitetään. Mistä me otetaan se meidän elimistön happi ja ikään kuin se elinvoima. Ihan noin niin kuin siinä tämmöisenä laajana ilmana, mikä meidän koko asenneilmasto ja koko arvoilmasto ikään kuin on. Meidän niin kuin koko yhteiskunnassa tai meidän yhteisössä tai meidän perheessä tai meidän työpaikalla, niin mikä on se sellainen ilma, mitä siellä hengitetään. Mä voin saastuttaa jonkun toisen hengittämää ilmaa ikään kuin symbolisesti, niin kuin ihan fyysisestikin tai sairauden myötä, mutta myöskin sitten ihan ikään kuin tällä vertauskuvallisesti, niin mä voin olla niin kuin se ilmanpilaaja jollekulle toiselle niin. tai sitten joku toinen voi niin kuin tuoda mun ilmaani hyviä tai huonoja asioita siihen, mitä mä tahtomattanikin joudun hengittämään. Niin. No tietysti ensinnäkin toivoo, että tällä olisi semmoinen positiivinen vaikutus, että kun se tulee niin kuin nyt näin lähelle meitä kutakin, niin havahduttaisiin näihin ilmastoasioihin tässä kohtaa. Se olisi tietysti hyvin niin kuin konkreettinen toive, mitä ehkä voisi ajatella, että voisi semmoista positiivistakin tästä tapahtua. Mitä voisimme oppia tästä kaikesta? Toivoisin, että niin opettajien pitää ottaa jotain oppia. Niin. Toivoisin, että me olisi opittu ainakin se, että me ei olla kaikki voipia. Että meidän on niin kuin luotettava johonkin muuhun kuin itseemme. Ne on kaikki jossakin suuremmassa kädessä. Ja mä uskon, että niin kuin tästä luottamuksesta nousee sellainen hyvä toivo, jonka varaan voi rakentaa. Ja me on nyt tässä opittu ainakin sitä, tai jouduttu oppimaan se, että me ei pystytä hirveästi olemaan kosketuksissa toisiimme. Ja toivottavasti me olisi myöskin sitten opittu niin kuin se, että myös niin kuin sanoilla ja sävelillä ja katseilla voi koskettaa ja ottaa yhteyttä ja itse asiassa koskettaa silläkin tavalla, että se kosketus ei pysähdy edes iholle, vaan se menee suoraan sydämeen. Ja mä toivon, että me palataan siihen uuteen normaaliin, ainakin vähän viisaampina ja ihan niin kuin sanoitti, paljon nöyrempinä. Mikä Raamatun paikka sinua niin kuin kannattelee nyt tässä hetkessä? Ehkä mulle voimakkaimmin yleensä on mielessä sellaiset Raamatun kohdat, mitä mä oon myös laulanut. Ehkä tähän liittyen juuri sitten myöskin psalmit. Ja yksi mun lempikohdistani on se psalmi 139. Sinä tunnet Herra minut.
se luottamus tässäkin nousee tosi tärkeänä esille, että isommat kädet kannattelee ja johdattelee ja luotan siihen, että kun mä yritän viisaasti harkita ratkaisuja, niin niitä kuljetetaan oikeaan suuntaan.